asanatekniikkaa tarjolla. Ja tässä ensimmäisessä asanatekniikka-videossa tarkastellaan rangan kiertoja. Ja itse asiassa tästä asanatärppi-videosta voi olla muutenkin hyötyä pelkästään muuhunkin kuin jooga. Eli nämä samat periaatteet pätee muihinkin lajeihin, menit sitten harrastaan mitä muuta tahansa muuta liikuntaa. Mutta joogassa siis tulee tällaisissa istuen tehtävissä liikkeissä kuin tulee myös seisten tehtävissä liikkeissä rankaa kiertäviä asanoita, liikkeitä. Niin katsotaan vähän, että miten niitä rangankiertoja olisi järkevää ja turvallista tehdä. Ja lähdetään ihan tämmöisistä peruspääperiaatteista liikkeelle, että miten se meidän ranka oikein nyt loppujen lopuksi sitten kiertää. Jos me tälleen karkeasti jaetaan meidän selkä 3 osaan, voitaisiin ajatella, että meillä olisi täällä alaosa, mikä on tämä meidän ristiselän alue. Sitten meillä on keskiosa, mikä on tämä, missä on isoin C-kirjaimen mallinen kaari, lanneranka. Ja sitten meillä on tämä yläosa, lapojen välinen seutu, rintaranka. Niin meidän selkäranka, ne nikamarakenteet menee sillä tavalla, että täällä alaosassa meidän nikamarakenteet on jämäkämpiä, koska tämän alaselän pitää pystyä kannattelemaan meidän yläkehon painoa ja toisaalta myös sitten se välittää myöskin liikettä tonne alakehoon. Niin täällä alaosassa, jos me ajatellaan karkeasti, että tässä olisi yksi nikama ja tässä olisi toinen, niin sieltä näistä alimmista nikamista ei tulekaan tämmöistä rotaatiokiertoliikettä niinkään paljon, vaan ne on aika jämäkästi päällekkäin. Eli se meidän lantion seudun alueen kuuluu olla aika jämäkkä rakenteeltaan. Niin nyt kun me lähdetään hakemaan rangankiertoa, niin me ei sieltä alarangasta lähdetä hakemaan kiertoa, koska se on anatomisesti mahdotonta ihan niiden nikamarakenteiden takia. No sitten taas tämä keskiselkä, niin sieltä tulee voimakkaasti, me saadaan aikaiseksi, tai voimakkainta tällaista C-kirjaimen mallista liikettä, notkoa. No täällä keskiselässä meillä on jo mahdollisuus lähteäkin jo hakemaan kiertoa, mutta meidän keskiselkä, siellä me saadaankin enemmän tämmöisessä pituussuunnassa, ne nikamat pystyy ottaa liikettä. Sieltä tulee jo tätä rotaatioliikettä, mutta siellä me lähdetään hakemaan pituussuunnasta liikettä. Niin kun me lähdetään hakemaan kiertoja, niin me ajatellaan, että sieltä keskiselästä erityisesti me halutaan semmoista pidennyksen tunnetta, että me ei olla lysyssä. Rintaranka on se kierron keskus, eli siellä meidän nikamat pääsee kiertyyn, mutta nykypäivänä on vähän semmoinen juttu, kun me ollaan aika paljon staattisesti paikoillaan, me ei hirveästi liikuteta todennäköisesti päivän aikana meidän rintarankaa. Niin kun me lähdetään tekemään näitä kiertoja, niin saattaa olla, että se tuntuukin siltä, että eihän mä saa täältä mitään kiertoa aikaiseksi, koska saattaa olla, että meidän passiivinen elämäntapa tekee sen, että nikamat on vähän päässyt, ne nikamia ympäröivät rakenteet on päässyt vähän juntturalleen. Niin siinäkin mielessä jooga on hyvä laji, että lähdetään hakemaan niitä kiertoja. No niin, katsotaan tässä istuen, eli sä voit ottaa mukavan istuma-asennon. Mä istahdan tälle säärien päälle. Niin ajattelet nyt, että täältä tämä alaselkä, ristiselän alue, tämä pysyy ihan paikoillaan. Ja keskiselästä, sieltä lannerangasta, me lähdetään hakemaan pidennystä. Ja nyt me lähdetään hakemaan täältä ylimmästä osasta rintarangasta sitä kierron tunnetta. Hengitä ihan rauhassa sisään. Pikkasen pidennät selkää ja tunnet, että hartiat on lantion päällä. Ja me lähdetään kiertämään rintakehä oikealle. Sä voit liuttaa vasemman käden sivulle. Eli me lähdetään hakemaan kiertoa, vaan tunnustellaan, että miltä ylipäätään se ensimmäinen kierto tuntuu. Ja näissä aina kun mennään kiertoon, niin me yritetään, jos me ajatellaan meidän pään läpi täältä mun nutturasta ihan tänne häntäluun pohjaan, niin voitaisiin laittaa semmoinen vertikaalinen linja, niin me kierretään sen pystysuunnan semmoisen vertikaalisen linjan ympärillä. Me ei mennä tänne eteen, eikä me mennä taakse,
eikä me pyöristetä selkää, vaan me pidetään ranka pitkänä ja sen pitkän rangan ympärillä me lähdetään kiertämään. Vapautetaan, voit vähän pyöräytellä hartioita. Ja taas sisäänhengityksellä tunnet, että sulla on kevyt pidennys, ei tarvitse ylioikaistakaan ryhtiä, kevyt pidennys siellä keskiselässä ja uloshengityksellä käännetään rintakehä vasemmalle. Ja täällä tunnustelen taas, että sieltä ihan alaselän kautta keskiselkään, lapojen väliin ja vielä niska pitenee, pieni semmoinen kohotuksen tunne kallon pohjassa. Annetaan kierron pysyä hetken aikaa täällä. Eli huomaat, että siellä alaselkä, ristiselkä ei kierrä, se on ihan paikoillaan. Sitten keskiselkä pidentää, sieltä tulee kiertoa, mutta me haetaan eniten kiertoa sieltä rintarangasta yläselästä. Hyvä. Vapautetaan kierto. Hyvä, pyöräyttele hartioita. Katsotaan muutama semmoinen asana, niin sanotusti perinteinen joogaliike, missä meillä kiertoa tulee. Ja pääperiaate on aina se, että me ei lähdettäisi kiertämään pyöreällä selällä, vaan me lähdettäisiin kiertämään sen pitkän rangan kautta. Sä voit, jos sulla on tiilet, voi ottaa ne avuksi. Mä käytän tiiliä tänään apuna. Ja lähdetään katsomaan tämmöinen liike kuin kiertokolmio. Eli kiertokolmiossa meillä on, mä tuon oikean jalan eteen, vasemman taakse. Kantapäiden ei tarvii olla täysin peräkkäin. Mä ohjaan mun lantion tänne eteenpäin. Ja nyt ennen kuin mä lähden varsinaisesti edes kiertää, niin mä laitan fokuksen siihen, että mun selkä pysyisi pitkänä. Ja voi käyttää, tai mä käytän nyt vähän mallintamaan täältä tiiltä. Mä lähden kallistamaan itseäni eteenpäin ja mä haen tunnetta, että sieltä se alaselkä pysyy pitkänä, keskiselkä pysyy pitkänä. Mä en ole vielä kiertänyt, vaan tunnustelen, että täällä on se selkä pitkänä. Eli nyt meillä se edelleenkin se pitkä linja, se vertikaalinen linja menee täältä pään läpi ihan häntäluun pohjaan asti. Hengitän sisään. Ja uloshengityksellä mä tuon vasemman käden tänne tiilelle ja mä lähden rauhassa kiertämään rintakehää oikealle. Ja edelleen kauheasti muutosta ei pitäisi tapahtua tuolla, missä toi tiili on alaselässä ja lähden kiertämään täältä. Ja tässä kiertokolmiossa, mikä saattaa aika monilla joogatunneilla eri joogalajeissa toistua, niin lähde huolehtii siitä, että selkä pysyisi pitkänä. Tämä on aika semmoinen liike, missä herkästi selkä haluaisi pyöristyä. Niin nyrkkisääntönä tässä kiertokolmiossa on se, että kun sä lähdet kallistamaan tänne eteenpäin, niin jos sä alat tuntee, sanotaan vaikka, että kun sä oot kallistanut sen 20-30 astetta eteenpäin, sä alat tunteekin, että hei, että mun selkä lähtee pyöristyyn, ehkä johtuen takareisien kireydestä tai alaselän kireydestä, niin sit sä voit jättää sun eteenkallistuksen tähän. Tässä sun selkä on pitkänä ja suorana. Täältä on turvallinen lähteä kiertämään. Ja mikä ettei, sitten rakentaisi vaikka tiilistä vähän ylemmäs, täällä, selkä pitkäksi ja täältä. Sä teet kierron ylempää. Niin tällä tavalla me lähdetään kouluttamaan meidän selkään sitä pidennystä. Koska aika lailla tosiasia saattaa olla se, että monen päivä tulee vietettyä lysyssä. Niin kun me tullaan joogatunnille tai kun me lähdetään tekemään rangan kiertoa, oli se vaikka keppi tuolla hartiolla, lähdet tekemään kiertoja, niin siinä ei hirveästi ole pointtia lähteä tekemään sitä pyörällä selällä, vaan lähtee pidentämään rankaa. Ja ihan samat periaatteet pysyy, vaikka meidän jalkojen asento muuttuisi jotenkin. Me voi olla, että on tullut vastaan sellainen asento, missä ollaan täällä säären päällä polviseisonnassa. Niin sama juttu täältä. Vasen jalka eessä, mulla on oikea takana, mä tuon kämmenet tänne rintakehälle ja mä lähden kohta kiertämään mun oikeata kyynärpäätä tonne etupolvea kohti. Mutta ihan rauhassa taas selän pidennys ja täältä. Mä lähden pitkällä selällä ensin kallistaa. Mä pidän huolta siitä, että selkä ei pääse pyöreäksi, vaan selkä pysyy pitkänä. Täältä lähden ohjaamaan kyynärpäätä polvea kohti ja edelleen katsotaan, että selkä ei pääse pyöreäksi. Mä voin käyttää kyynärpäästä vähän vipuapua ja hakea pituutta selkään. Eli täällä alaselkä pysyy, meillä on joku kummitus kun matto aukeaa. Alaselkä pysyy pitkänä.
keskiselkä pidentää, sieltä tulee kiertoa, mutta isoin kierto taas haettaisiin sinne lapojen väliin. Yes. Eli teit mitä tahansa niin kiertojen kanssa, niin nyrkkisäännöt. Jätetään alaselkä niin sanotusti rauhaan, ei haeta kiertoa sieltä. Keskiselkään haetaan pidennystä, sieltä tulee jo kiertoa, mutta se kierron keskus on täällä lapojen välissä ylempänä rintarangassa. Ja aluksi saattaa tuntua vähän jäykältä, tosiaan jos on paljon passiivista istumista päivän aikana, niin voi mennä pieni hetki, että sinne rintarankaan herää liikettä. Mutta se on hyvä lähteä hakemaan rintarankaan liikettä, koska se rintarangan kierto vaikuttaa myös meidän olkapäihin ja ihan lantioon asti. Toivottavasti tästä kiertotärpistä oli iloa ja hyötyä. Katsotaan, mitä seuraava asana tärppipläjäys tuo tullessaan.